No niin, ollaan Kiuruveellä ja tämmönen kohe omakotitalon takapihalla. Siinä oli autotalli ja mikäällä on rivitalo. Niin, rykelmä haapoja. Ihan kaikkia en ees vitimille ottanut pienempiä, mutta suuri osa haavoista oli kaulattu. Nämä ensimmäiset, jotka otettiin tieltä pois, niin oli terveitä. Ja aika inhottavia oli nuo kaulatut. Tässä muuten tulee konkelo. Tässä oli sen verran leveellä tuolla oikealla oksat. Itse nappasi tuosta koivusta vähän kiinni. Ja eivät vaan suostunut ne oksat antamaan periksi, että se olisi tuosta luiskahtanut. Ja lähti menemään, mutta ei sitten mennyt tuolta läpi. Jäi vielä tuonne takana olevaan puuhun kiinni, mutta ei sinne mitään. Puu kun menee polttopuuksi, niin pätki ne vaan alas. Ei sinne sen kummempaa. Konkelo otettiin alas. Nyt ruvetaan sitten kaatamaan näitä kaalattuja haapoja ja nämä oli sikäli inhottavia, että kaulaus oli tapahtunut 3 vuotta sitten ja ihan viimeinen hetki kaajella puita, että se laho oli kyllä lähtenyt etenemään aika railakkaasti ja pitopuu tuntui varsin niinku heikolta ja osassa jouduttiinkin sitten siirtymään tunkkipäärän sijasta taljakaattoihin. Tuo rakonen, mihinkä näitä haapoja survottiin, niin näkyy nyt sitten tuolla ja tuota edessä olevaa haapaa en sen takia ottanut vielä edestä pois, koska se latva kaartuu aika rajusti tuonne oikealle ja se oli tuolla koivun takana, eli se ei just tuosta mennyt suoralla kaadalla tuohon samaan väliin. Se jouduttiin ottamaan sitten tänne kameran suuntaan. Haaste oli, tuo koivu oli toisen naapurin puolella ja sitä ei ollut lupaa kaataa. Eli puut piti saada sattumaan tuonne autotalliin ja koivun väliin. Ja tuolla vasemmalla olevien kuusten takana on toisia kuusia, eli sinne päin ei voi olla. Eli käytännössä tuota koivua hipoen piti saada puut menemään. No, tilaa oli niin sanotusti riittävästi. Ja tässä nyt oli semmoinen puu, jossa ensimmäisen kerran siirryttiin tunkkikaadosta taljakaattoon. Ihan sen pitopuu heikkouden takia. Ja vielä vähän tunkilla ohjataan tuota, että saadaan latva menemään tuonne oikeaan väliin. Tämmöisiä pitkiä roistakoita. Ja tässä nyt kaadetaan se edessä oleva haapa tuonne päinvastaiseen suuntaan. Taljalla tuon latvan painopisteen takia. Ja tuossa näkyy, että miten vino tuo latva oli. Lumi varmaan sitä taittanut. Sitten jatketaan. Eli tuohon samaan nippuun. Vaan lisää puuta pitkälle ja tämä astekulmahan tässä nyt vaan sitten vaihtelee, että toiset tulee niin kuin päällekkäin ja toiset sitten vähän sivusta. Jotkut varmaan jo huomasi, että käytän tässä 2 sahaa eli 560 tuo kaato, 18 tuumainen laippa, kun siinä pituus riittää näihin. Ja sitten lyhentäminen 400-asella. Ihan sen takia, kun tuo haapa on vähän sen sorttinen puu, että se tahtoo sitä maata nostaa tuonne runkoon, niin ei sitten ole ketju heti tylsänä. Ja siinäkin oli okset pikkusen niin kuin
vastassa. Sitten rupeekin jo takalaita häämättämään tästä rykelmästä. Ja talja kaatona nämäkin. Sitten otettiin joku tuonne tontin puolelle ihan sen takia, kun tuo pitopuu oli varsin pehmeitä jo. Nämä oli aika raskaasti tänne tonttiin päin kaltevia, niin kun sieltä nyt tilaa löytyi, niin kaadettiin joku sinnekin. Vähän enempi siivoamistyötä, mutta turvallisuus edellä koitetaan mennä. Ja taas taljakaadolla tässäkin oli semmoinen, että painopiste oli tänne kameraan päin. Mutta sieltä se vaan näkyy tulevan. Ja semmoinen hauskuushan näissä on, että kun on pystyyn kuivaneita, niin sieltä sitten kaatumisen hetkellä tinkii vähän satamaan kaiken näköistä tavaraa. Että saa ihan syystä olla kypärä päässä. Ja tässä on laitimaisia haapoja tuonne rivitaloon päin. Ja taljallahan ne sieltä lähtee. Ei siinä mitään, kun tilaa vaan olemassa. Ja sitten viimeisenä tämä itse asiassa oli tämmöinen ekstra puu. Ja ei ollut alkuperäisessä suunnitelmassa. Varsin oksikas, kohtuullisen kokoinen koivu. Ja ei muuta kuin taljaa kiinni ja kyllähän se lähtee. Katsottiin, että se tuonne rivitalon päättyyn sopii. Kiikku ja grillikin kenties säilyy. Ei muuta kuin vetoja ja niskaa kyyryn, kun sieltä sataa kaiken näköistä pikkupäätä. Tämmönen keikka.